Joulu pukki ja papu Kaija. Oiva kauhea. Isä Aapeli, arvokas joulupukki, sai lahjapaketin ulkomailta. Ihan niiltä seuduilta onnekkailta, joissa omena puutkin jouluna kukki. Ylhen mielissään oli Aapeli. Hän avasi paketin varovasti. Kuka tietää, vaikkapa sitruunan lasti olisi tullut Afrikan rannoilta asti. Mutta kylläpä Aapeli hämmästyi. Ja niin myös Aapelin eukko Maija. Oli paketissa papukaija. Se orrelle lehahti siitä heti ja keltaiset varpaansa alleen veti. Ja äreästi se katseli alas. Se varmaankin Afrikkaan taas alas. Nyt omisti Aapeli papukaija. Ja ahkerasti kerralla Maijan opetti sitä puhumaan. Hän opetti jouluaiheita vaan. Kuten hauskaa joulua, rakkaat piltit. Ja ovatkos lapset olleet kiltit? Mutta papukaija orrellaan oli vaiti, ei sanonut sanaakaan. Se komeili hienoilla höyhenillään, mutta puhumaan se ei ole. Oli joulu jo tulossa. Kiireen teki, että täyttyisi tonttulan lahjareki. Niin tultiin ja mentiin Aapelin talossa ja tehtiin lahjoja pärekkeen valossa. Ja siinä touhussa niin kävi kerran, että ovi jäi raolleen. Juuri sen verran, että pakkanen mahtui tulemaan. Papukaija nyt aivasti nokallaan ja hämmästyttäen tonttulan väen. Aniki! Se kivahti ärähtäen. Se vaikeni taas. Sen lausumaksi jäi kaiken kaikkiaan sanaa kaksi. Tai oikeastaan puolitoista. Sillä puolihan vain oli sanaa toista. Tuli jouluaatto ja matkoilleen. Lähti pukkikin kimpsuine kampsuineen. Oli reessä lahjaa jos jonkinlaista. Oli ulkomaista, kotimaista. Oli nukkeja, suksia, omenoita. Oli tossuja, sukkia, pullaa, voita. Poron sarville pantiin se papukaija. Ja niin jäi taakse Lappi ja Maija. Tuli ilta ja alkoi lahjojen. Sitten ovilta äkki pako, sillä joulupukkia meillä ei saa toki nähdä hetkistä kauempaa. Oven erään, kun pukki taas raolleen veti, niin papukaijakos se kivahti heti. Aniki! Ja heristi nokallaan. Ihan selvästi oli se vihoissaan. Mutta Aapeli totteli. Sillä hän näki, miten ilkeää olikin pikku väki. Koko talossa laiskaa ja saamatonta oli lasten joukossa liian monta. Ja kun taloihin toisiin saavuttiin, hyvin vähän vain ovea aukaistiin. Papukaija ensin kurkisti sisään. Se katsoi lapsiin, äitiin, isään. Ja jos ei sanonut sanaakaan, heti lahjoja kävivät jakamaan. Mutta jos se hihkaisi täyttä suuta, Aniki! Se talo jäi lahjoitta ilman muuta. Omistettu rakkaalle äidille Leamirani Kanaselle, joka lausui tämän joka ikinen jouluaattailta iloinen.